Moi, mä oon Tomi Marttikainen ja tervetuloa tänne Paasitornin juhlasaliin. Käydään seuraavaksi läpi vähän turvallisuuteen liittyviä asioita. Mikäli kuulette palohälytyksen tai ilmenee joku muu hätätilanne, niin odottakaa rauhallisesti paikoillanne niin kauan kunnes henkilökunta tulee kertomaan sitten, että onko tarvetta evakuoinnille. Toki jos vaara on heti ja huomaatte, että nyt pitää lähteä, niin sitten lähette. Ja käydään läpi nämä hätäpoistumistiet. Eli yksi löytyy täältä lavan vierestä, sitten löytyy sisäpihan puolelta ja salin takaosasta. Ja salin takaosassa olevat on ne, joita käytetään lähtökohtaisesti. Toki jos vaara ilmenee siellä, niin sitten käytetään näitä muita hätäpoistumisteitä. Ja lähimmät palosammuttimet löytyy lavan takaa sekä sitten sieltä lämpiön puolelta salin takaosasta. Käydään läpi vielä tuo kävely kokoontumispaikalle. Kun poistutte juhlasalista, niin älkää käyttäkö hissejä, vaan siirtykää rauhallisesti portaita pitkin alaspäin. Meidän henkilökuntamme ohjeistaa teitä tarvittaessa ja heidät tunnistaa rintamerkistä. Kokoontumispaikkana toimii talon pääovien edessä oleva puisto. Ja tähän päättyy meidän turvallisuusinfomme ja kiitos kun valitsitte Paasitornin ja mä toivotan teille oikein onnistunutta tilaisuutta.